Okei, siis moi, mä pelaan tänään SSOta ja mä näytän teille mun hevoset. Niinku kaikki, mitä mulla on. Joo siis, mulla on nytten Vansku, eli mun Morgani, ja sitten mennäänpäs meidän kotitalliin. Elikkä mun kotitalli on täällä. Näin. Mä oon nyt jättänyt vähän sinne sun tänne, mutta ihan mä voin näyttää täältä näin täältä. Horses. Elikkä mulla on Minimagic, se on Chiqueta Pony, elikkä se on Valerailta ostettu. Ja Mato se on, mikä ihmettä se tuntuu. Sitten mulla on Smoke, elikkä Andalusia. Mulla on se on Amerikan Konteri. Sitten mulla on Wild Mystery, se on Sire. Ja sitten mulla on Winter Vanilla ja se on Morgani, eli Mato, Smoke, Ossi, Billy ja Vansku. Sitten mulla on Horse Islandilla Party Boy, se on mun autoseppa, eli Papu. Ootte ette nyt oikein näe, mutta jos mä vähän siirrän näin. Ja siis Vansku on 10 levelillä. Ja mä oon itse 12 levelillä. Ja mä vaan ratsastan nyt Vanskulla, koska musta se on aika nopea. Joo. Niin. Eli me voitais nyt mennä vaikka Mooriin, kun siellä on kisat. Kisat alkaa kohta. Vois mennä kattoo, koska ne alkaa. Moorad. Näin. Katsotaan sitten, kun minä ollaan siellä kisapaikalla. Elikkä siis me ollaan täällä tän on 7 aika, joten voisimme kuvata sitten, jos... Okei, siis tänne on 7 tai 6 minsaa, vai kauanko jo 6 minsaa. Näin sitten, katsotaan Friendset, ei oo tullut mitään, mutta katsotaan onks tässä... Okei, siis... Tässä varmaan vähän niin kuin näitä porukkaa täällä. Mutta... No, niin. Jatketaan sitten, kun kisat on alkanut. Elikkä siis kisat on nyt alkanut. Mennään tänne maaliviivalle. Mennään vaikka tähän kohtaan. Hei. Vansku, please. Peruuta. Kiitos. No, jatketaan sitä sitten, kun taas alkaa. Joo, siis varoitan, mä oon tosi surkea näissä kisoissa ja... Niin... Siis niinku viime kisoissakin mä olin kai viimeinen. Ja meni Vanskulla. Mikä on kaikkien kennon sisälle? Täällä on jotain mun kavereitakin. Siinäkin on mun kaveri. Täällä on mun mielestä 3 kaveri. 1, 2, 3, 4. Ihmeellistä. Okei, nyt valitaan noi growbit. Tää kamera on taas vähän huonosti. Please, pysy. Ei. Nyt on hyvin, pitäisi varmaan sulkea tääkin. Ja sitten vaan kun kisoihin mennään. Me olemme 3. groupissa. Ei hittolainen. On taas niinku 3. groupissa. Voi vitsi, pimpula. Näin. Elikkä siis. No, me lähdetään sitten kun tuo
kellon viisari. Tuo noin ottaa aikansa lähteä. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Sitten täysiä mennään. Me ollaan 9. Miksi me ollaan näin huonoja aina näissä? Luulin, että mä en selviikään tosta. Mut selvisin silti. Ei perse. Persereikä. Jos joku pieni levonnoita. Mä sanoin, että voi persereikä. Et oo tosissaan, että mä oon niinku 12. Apua. Nyt mulla ei mene oikein hyvin. Nyt mulla menee just hyvin. Oi, meillä on 8 siellä. Hop. Hyvä. 8 siellä. Ei tulla pääse 7, mutta ihan sama. Jei. No, tästä taisi olla tää video. Ei päästy 1 eikä millekään, mutta tässä taisi olla tää video. Moikka!